Okay, but if you have a photo, maybe if you can, but it's possible in this con. You and me and Simon maybe we hold conversation about this. And yes, thank you very much. Ei ole mitään. No oikeesti mä itse teen ajanvarauksessa. Mä soitan ihmisille, mut sit se on paljon sivun takaisin, mut sit taas mulla on vähän se, että mä varaan aikoja, niin en tiedä, voinko sitä sanoa myyniksi siinä vaiheessa. Mä olin täällä aikoihin, johon mä pyörin 6 tuntia keskustassa kappaleella. Mä katsoin miettiin kaupunkia, täällä on kaupunki. Joo. Ympäri kappali vaan siellä. Se on toisaalta ihan, että jos vaan on niinku aikaa ja mahdollisuuksia käydä, niin why not? Joo. Joo,